tosi kiva yllätys. Mikä se on? Kerro jo heti. Sitten tuu seuraa mua ja laita silmät kiinni. No okei, sitten. Eteenpäin. Hyppää. Mitä se on? Se on kova asia. Siellä on vaan herkkuja. Sä voit mennä niiden sekaan. Mä haluan sinne heti. Mitä täällä on? Kuule vettä, että ei hätää. Mutta mä en tykkää vedestä. Mä haluan täältä tekijä pois. Mä haluan tehdä pois. Felix, et sä sinne voi lähteä. Kun mä näin minne mä haluan. Tää on meidän suotiapatyypit. Eli mä väitän, että mä menisin suihkuun. Tai suosittelen sen antaa mulle paljon herkkuja. Niin mä pääsen lopulla kyllä sitten. Toki mä en oikeesti tykkää suihkusta. Mä oon niin huolat. Mä kiilän siitä. Mä kiilän kiukusta. Kiukus on kyllä ihan sanonta. Eikös niin? Niin, kuitenkin. Felix. Se tulee. Oi! Ei! Joo. Itse Felix taas on. Se on meidän seuraava suunnitelma on se, että me suositellaan se jonkunnäköiseen kompromissiin. Joka ei se ole kompromissi, vaan sille pelkkää kirjoitusta. Tää on mulle hauskuutta. Se on tosi hyvä